Ota vähän se marapiika kiveksi. Se vaan miettii näitä. Joo. Laitetaan... Mitä tossa pistetään? Kitaraa pistetään. Mutta ei toimi. Mikä ei toimi? Kaikki kusee. Vahvistin ei toimi. Kaikki kusee. Joo. Siellä näemme kovat säädöt meneillään. Siinä on ihanan miehen ihana perse. Boksaritkin näkyy. Ja tämä on todella kaunista. Näillä mennään. Se toinen tosta oikeassa näyttää ehkä vähän siltä. Tässä kuvat. Se ei oikein ole. Iltaa, hyvät kansalaiset, meet pörjäreet. Tämä on Rullastudio. Täällä me nauhoitamme. Tämä on Heinolassa. Ja tulee kansaa ulos. Haastattelemme heitä. Joo. Hei, tehän olette Juho Helppi. Tämän kuuluisen Chaos Injected Bandin kova kitaristi. Näin on. Mikä on tilanne? Ihan jees, tos nyt on vähän niinku ongelmia ton vahvistinnupin kanssa, että siellä on joku mystinen, siellä on ilmeisesti putket mennyt tai jotain, kun ei kuulu minkäänlaista pihausta. Joo, eli road was slippery ja race was good. Race was very good, but the windshield wiper was very bad and the road was very clean and yeah. Eli perversia toimintaa. Täältä löydämme tämän ihanan neitimme. Tämmönen isompi mies. Mikä on meininki? Ei isot miehet puhu paljon. Ei rutise, ei piisi. Ei lätise eikä liikaa. Se on aika lailla. Soita vielä kerran. Sulla on nopeat pasarit ja sitten